Hei sinä hymyileväinen kassaneiti lähikaupassani. Pelastit henkeni tänään, et ehkä muista minua. Astuin kauppaan sisään murrettuna. Lähtiessäni värit loisti kirkkaammin kuin koskaan. Muutin tähän kiireiseen kaupunkiin vuosi sitten. Viimeksi näin hymyilevän ihmisen omissa läksiäisissäni. Olivatko iloisia puolestani vai iloisia lähdöstäni? Halusivatko rohkaista vai alas maahan potkaista? Loska ja harmaus tilkitsee arjen sangen tiiviiksi. Katson ihmisiä silmiin vain ikkunoiden heijastuksissa. Tunnen etiketin ja pelkään poiketa siitä. Minut on päihitetty. Olen kertakäyttöinen. Väriä elämääni tuo television välke, mainostaulut ja veri, jonka maistan suussani joka aamu ja joka ilta. Miten kaikki tässä väkijoukossa voivat olla yksinäisiä? Nekin, jotka puhuvat, tekevät sen katkeruuttaan. Eilen olin valmis. Päivän piti taas olla elämäni viimeinen. Odotin punaisen vaihtumista vihreäksi. Vaikka olin matkalla tappamaan itseni. Ranteet löysin ja työnsin, vaikka kaupan ovessa luki vedä. Tiesin, miten sen teen. Edustin kohdeyleisöä. Parasta, mitä mies voi saada. Jonotin, otin kanta-asiakaskortin valmiiksi. Sitten sinä hymyilit, ilman katkeruutta. Ilman pahaa oloa, ilman katsetta noloa, ilman otsassasi jomottavaa jättimäistä moloa. Hymähdin. Vaikka elämä onkin vain yksi iso härski vitsi, en halua sen päättyvän ennen kuin olen nauranut poskeni kipeiksi. Kiitos. Nimimerkillä. Yksin väkijoukossa.